Ja tervetuloa Lego-City-kalenteri. Ajattelin, että tänään on joulukuun 19. Avataan se, mikä siellä. Ai, tämmönen lumiukko. Otetaan se luku irti ja tehdään. Se lumiukko ei oo kauhean kauan enää, kun lopetellaan tämän vuoden joulukalenteri ja siirrytään taas perjantai-videoihin. Mutta vielä on 4 päivää tämän jälkeen. Nähdään joka päivä. Luku 24 jälkeen nähdään perjantaisin taas. Mutta tehdään tää. Tämmönen luutakeet. Ja päätään. Väärinpäin minne mutta haita. Ei. Vielä hattu. Laitetaan sille päähän. Siitä vaan. Noin. Nyt on lumiukko valmis. Tämmönen tuli lukusta 18, ei kun lukusta 19 ajatellen vielä muutama päivä kun on joulu nähdä. Jälleen huomenna luku 20. Hei hei.